On täällä kyllä kaunista. On tosi näkötiä. Kurkataanko sisään? Vielä ei kyllä näy ketään. Kovin on hiljasta kyllä. Mitä sä luulet, tuleeko porukkaa tänä vuonna? Mä veikkaan, että enemmän. Kilistetään. Otetaanko Kymijoki Beer Festival? Otetaan Kymijoki Beer Festivalille. Kippis! Hei! Morjesta, mä oon Jarno. Mä oon Kymijoki Beer Festivalin markkinointipäällikkö. Morjes, mä oon Igor ja mä oon tullut tapahtumassa tutuksi miehenä kameran takana. Tänä kesänä me tehtiin tuo Kansan kaiku tuolla Vakka-Suomen Panimolla Uudessa Kaupungissa. Siitä tuli niin hyvä, että me haluttiin nähdä, ketkä sitä siellä panee. Ja siitä syntyikin ajatus lähteä pienelle visitille tähän samaiseen panimoon. No, tää meidän homma vähän sitten karkas käsistä ja päättiin kiertää kaikki meidän tämän kesän pienpanimot, jotka on mukana Kymijoki Beer Festivalilla. Ja ajatus olisi se, että tehdään tutuksi ihmisille jo ennakkoon nämä miehet oluiden takana. Kyllä. Tänä kesänä tullaan näkemään tuhansia kilometrejä, lukuisia pienpanimoita ja aivan huipputyyppejä. Mä odotan tätä reissuta tosi paljon. Mä luulen, että ihmisiä kiinnostaa, ketkä näitä oluita tekee ja ne pääsee vähän niin kuin pintaa syvemmälle kuin pelkästään juomalla niitä oluita. Kyllä tää vaan maistuu niin hyvälle. Eiköhän lähetä polkee autolla kohti Uutta Kaupunkia. No lähetään! Hei, pienet sille! Hei.